Mä en oo mikään hullu. Miksi sä muuten käytät tollaista sanaa? No niin. No varmaan, koska mut on tuotu hullujen huoneelle. Et on nimet. Onerva Kristiina. Onerva Kristiina. Tällaista voi laittaa tänne muiden joukkoon, se pilas kaikki. Tänne kaltaisensa joukkoon. Tervetuloa. Nyt sinä olet minun siskoni Onerva. Sä et voi luottaa täällä kehenkään. Ajat, mikä mun diagnoosi on? Kotirouvan ahdistus. Ei tasapainoisesta ihmisestä voi tehdä hullua. 6, 7. 8. Tää väittää, että terveitä, mutta hankalia naisia olisi lähetetty Kotkakallioon uudelleen ohjelmoitaviksi. Patience. Trauma has been removed. Tässä sä oot turvassa. Kannattaisko ihan vähän edes pelätä? Entä jos ne onkin oikeassa? Jos aina tekee niin kuin muut käskee, niin sit vasta hulluksi tuleekin.